Moikka! No nythän on lauantai ja 8. päivä elokuuta. Mä vihdoin ja viimein tänään niin sain aikaiseksi käytyä siellä Kalliossa ja siinä Hämeentie 9 on se kirpputori Second Love. Se oli tosi siisti ja kiva paikka. Siellä oli vähän sellaista parempaa merkkivaatetta myynnissä, laukkuja, koruja, miesten sekä naisten vaatteita. Todella siisti paikka. Ja vaikka nyt en tällä kertaa mitään sieltä itse löytänytkään, niin ihan varmasti tuun jatkossakin siellä käymään. Ja hei, mä laitan muuten tähän pienen pätkän, mä kuvasin sieltä, niin tekin näette minkälaista siellä oli. Ja mä suosittelen, jos siellä Kallion alueella liikut, niin kannattaa sunkin käydä tutustumassa siihen liikkeeseen. Wanna clear a bottle of Cabernet. Wanna stay home, not even drink. Wanna get out of my own head. Wanna lay down, overthink. I wanna cry every tear I got. Put on a dress, be a stranger's dream. Lock up this heart of mine, wanna wear it on my sleeve. I kinda wanna hate you, but I wanna love you too. I wanna hold you close and let you go. Find someone new, and I wish it wasn't, but my mind's made up in two. What's killing me the most is knowing two things can be true. Wanna throw away your vanity. Wanna wear it to sleep tonight. Wanna wipe our slate clean. Tuo Kallio muutenkin on mulle hyvin rakas alue sinällään, koska silloin aikoinaan, kun mä muutin tänne pääkaupunkiseudulle ja tulin Helsinkiin töihin, niin Kalliossa oli mun 2 ensimmäistä työpaikkaa. Ja mä rakastuin siihen alueeseen. Tosin se on siitä muuttunut nyt paljon levottomammaksi, mutta siihen on tänä kesänä panostettu paljon. Siellä on paljon kukkaistutuksia ja penkkejä, missä voi istua ja viettää aikaa. Ja Karhupuistossa oli kirpputorikin, mutta mulla ei ollut aikaa jäädä sinne nyt, vaan mun piti kiirehtiä kynsihuoltoon. Wanna pick this thing up right where we left off. Wanna block your number, take one last time, make it another. Wish I was one or the other. I kinda wanna hate you, but I wanna love you too. I wanna hold you close and let you go. Find someone new, and I wish it wasn't, but my mind's made up in two. What's killing me the most is knowing two things can be true. Mä laitoin tällä kertaa tällaiset kauniit vaaleansiniset kynnet. Edelliset oli keltaiset, mutta muutossa ne kärsi kyllä ihan älyttömästi. Yksi kynsi lähtikin irti ja nyt on ihanaa, kun on uudet huoletut kynnet ja voi siistinä kävellä tuolla kylillä ja kaupungilla ja palata maanantaina töihin. Mitäs muuta meillä tähän päivään on, niin menin eilen illalla tosi myöhään nukkumaan, oli kyllä jo varmasti aamuyön puoli. Ja sen, että ennätin nukahtaa, niin Pella alkoi oksentaa. Me oltiin eilen illalla tuolla yhdessä tapahtumassa ja hän oli sitten siellä jossain vaiheessa heinää syönyt ja sitä heinää hän sitten oksenti. Niin sit mulla meni siivotessa ja vaihtaessa lakanoita, koska hän nukkui vieressä ja ennätti oksentaa ensin siihen lakanalle ja sitten loput lattialle. No sit ei siinä paljon nukuttu. Käytin Pellaa aamusella ulkona aamulenkillä ja sen jälkeen yritin nukkua vielä tunnin verran. Mutta tosiaan sitten lähdin sinne kirpputorille ja kävin kynsihuollossa ja oli ihana lämmin päivä. Nautin tästä viimeisestä melkeinpä lomapäivästä. Että If it's black, it's white.
muuttamisen hyviä puolia on se, että tulee käytyä kaikki kodintavarat läpi. Ja mä löysin esimerkiksi tällaisen ison kasan kynttilöitä, jota mä en muistanut, että niitä oli edes olemassa. Nyt mä laitan ne yhteen ja samaan laatikkoon, niin seuraavan kerran kun mä tarviin kynttilöitä, niin mä voin vaan ottaa sieltä laatikosta. Laitetaan nämä kynttilät kaikki tänne. Ja siihen vielä kansi pitää löytyä jostain. Se olisi 10. päivä elokuuta ja maanantai. Loma on nytten ohi ja ensimmäinen työpäivä takana. Mulla oli tänään etätyöpäivä ja huomenna menen sitten toimistolle. Mulla on tuossa airfryerissa ruoka pöhisemässä. Otan sitä samaa ruokaa huomenna mukaan toimistolle. Mutta mä ajattelin, että mä näytän vielä, kun mä näytin, miten mä pakkasin ne kynttilät, niin samalla lailla mä oon laittanut ompelutarvikkeita niin yhteen ja samaan laatikkoon, niin niitä ei tarvitse sitten etsiä, kun niitä tarvitsee. Mutta mä näytän, vilautan laatikkoa teille. Tuolta, täällä on ompelutarvikkeet yhdessä ja samassa laatikossa. Ja mulla on samalla lailla pakattu myös maalaustarvikkeet ja noi langat. Mä luulen, että mä alan nyt lopettelemaan tämän videon, ettei tule liian pitkä video katsottavaksi. Mutta mä laitan tuohon loppuun vielä, jos sua kiinnostaa vanhat harrasteajoneuvot. Me käytiin tuossa 7. päivä niin Malmin lentoasemalla ja siellä oli tällainen tapahtuma kuin Cruisin Prix-pärti. On ollut tosiaan tuo tapahtuma jo muutaman kerran tämän kesän aikana ja on tulossa vielä, olikohan syyskuun aikana, muistaakseni syyskuun alkupuolella, niin kannattaa tsekata, jos sua kiinnostaa tämän tyyppiset tapahtumat. Siellä oli hienoja vanhoja harrasteajoneuvoja. Mutta laitetaan se video tähän loppuun ja jos jaksoit katsoa tämän videon tänne asti, mä kiitän sua sydämeni pohjasta. Ota tili hallintaan, seuraa, peukuta, laita joku kiva kommentti mulle. Se merkkaa mulle tosi paljon. Ja nähdään seuraavassa videossa. Moi! Did you wait too long? Tell him that you love him, but he's already gone, darling. Did you make two wrongs? Know that daddy never made a right before, darling. You were never made to be the judge, darling. He never changed his way for me to budge, darling. It's feeling like a cold dark wind and the sun still behind the trees, yeah. She asked me if I had another minute and I ain't had the heart to leave, yeah. It's feeling like a cold dark wind and the sun still behind the trees, yeah. She asked me if I had another minute and I ain't had the heart to leave. One day I'll be everything you ever wanted, Until then I'll be out here fighting like it's nothing through the cold dark winter. Or did you say goodbye, knowing damn well everybody gon' die someday? Did you waste my time, knowing damn well we can press rewind? One day I'll be everything you ever wanted, Until then I'll be out here fighting like it's nothing through the cold dark winter. It's feeling like a cold dark winter and the sun still behind the trees, yeah. She asked me if I had another minute and I ain't had the heart to leave, yeah. It's feeling like a cold dark winter and the sun still behind the trees, yeah. She asked me if I had another minute